No niin, morjesta on kaikille. Tetepä täällä taas. Ja me ollaan palattu FIFA 16 pariin. Portugali-Wales-ottelu. Katsotaan, miten käy. Ja tosiaan nyt mun kanavalla oli pieni tauko näiden suhteen. Näiden EM-kisavideen suhteen. Joten nyt on sitten tulossa tämän lisäksi vielä toinen välieräpeli ja sitten finaalipeli tälle kanavalle. Sen sitten olemmekin läpäisseet EM-kisat ja pienen tauon siimittämänä voimme pistää tämän sarjan purkkiin. Mutta nyt lähdetään, katsotaan miten käy. Mikä sinne? Hyvä. Nyt on Ronaldo. Ronaldo nyt siitä, huono tatsi Ronaldolla siinä. Nyt on Ronaldon paikka, Vähän hämää, sitten vähän pomppii sieltä, ikävä kyllä. Ei voita pääpalloa, ikävä kyllä. Nyt Bale tulossa siinä. Hyvin pelattu maali vähälle. Veikka, että mä tekemään pieniä muutoksia tuohon finaalipeliin. Että se tulee kestämään luultavasti vähän kauemmin, kun nämä muut, ja siellä tulee enemmän materiaalia tänne tubeen näkymään siitä pelistä, että nämä on aika raasti leikelty pois materiaaleja näistä videoista, että monet, mitä mä oon puhunut tämmöisiä aiheita tälleen videolla, niin on monet niinku jäänyt pois, vaan tullut vaan ne maalit jossakin peleissä ja tälleen. Ei! Miten se voi missä saa tosta? Ja sulla saa kulma kuitenkin. Pompi! Pirkko! No niin, Nani pistää. Ja! Ei, Ylärima! Ja sinne se uppaa vihdoin! Kyllä. Kyllä se uppoaa sinne vihdoin. Ja eka Ylärima pusku. Ja sen jälkeen pusku. Meneekö se vissiin tuon yhden pelän kautta, jos joka on tuossa maaliviivalla? Ylärima. Ja en tiedä, osuuko vähän Hennis siihen vai osuuko se vähän jopa sinne maaliviivalla olevaan pelaajaan, mutta kuitenkin ei mitään väliä. 1-0 johto meille. Oi, mene! Nyt! Ronaldo! Vielä! Tilanteesta tuosta Pepelle. Voisi täällä painaa enemmän. Voisi täällä vetää kovemmin, mutta no joo. Mä oon tosi huono niinku arvioimaan, kuinka paljon tää pitää niinku painaa noissa tai ympyränä se vapaa potkuissa. Ei! Ei! Mä en saa syötettyä enää ihan tuonne reunaan, mutta ei voi mitään. Nyt tulee, siinä oli ensimmäinen puoliaika, ja nyt siirrytään seuraavalle puoliajalle. 1-0. Meillä on 60 maalia päin, ja 8 vetoa. Niillä on nolla kaikissa noissa veto- ja maalia näissä statseissa, en mä edes tiedä. Kuitenkin nyt toinen puoli aika voi alkaa. Nyt vaan sinne, hyvä. Nyt, Nani, joo, sun paikka! Sai torjuttaa vielä Hennessiin. Kyllä, mä mietin, että miksi se puskin on, mutta se oli onneksi. Onneksi uutta kulmaa meille. Se on siellä! Cristiano Ronaldo! Kyllä, 50 minuutilla Ronaldo saa tuulettaa sitä maalia nytten. Sai vielä puskettua siellä, huhhuh. 50 minuuttia pelattuu, 2-0 Portugalille. No niin, nyt on Ronaldon paikka, Ja Ronaldo rikkoo. Ei korttia, papari vain sitä. Nyt pyörähä. Syötä. Mihin syötät? Hyvä, Ronaldo, hyvä Risto! Ja ei! No se sitä. Sai se onneksi, mä yritin purkaa, mutta en saanut purettua. Nyt, Nani! Sun paikka! Ja tolppa! Ei! Kyllä!
Onko Pepen toinen maali? Ei tiedä, se tulee kaverista läpi. Hyvä mies. Mikä maali? Ei, se oli Pepen ensimmäinen vasta. Mutta olikohan Yao Mario? Niin jos oli toi joo. Joo, joka teki sen yhden maali. Noniin, Ronaldo! Iske se pallo maaliin! Kulma, mutta ei niillä oikein vetoja maalia päinkään oo, että... Bale sai vähän sen osuma. Nyt on kyllä... Miten toi veivas toi Walesin pelaajat on tolleen? Siis oikeesti! Viitti tossa, mut siis sillä on ihan tyhjä paikka, mennä vaan! Ja iske pallo maaliin, ei! Ja Ronaldo! Ja tästä aikaisesta tilanteesta mä rikoin Baleä, niin... Elise ottaa keltaisen kortin, mutta... Tai sitten ei! Ei! Bale pääsi vetämään tyhjiin maalle, tyhjään maaliin vielä. Paljon ei kyllä tuu, että 90 minuutilla maalia, mutta... Ja peli päättyy siihen 3-1 voitto. Sai loppu vielä Bale 90 minuutin maalista, mä en ollut ihan niin tyytyväinen, mutta ei voi mitään. Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Pistäkää videolle tykkäys, pistäkää kanavalle tilaus ja alas kommenttia. Huomenna on siis Saksa, Ranska-peli. Pelataan Ranskalla Saksaa vastaan. Ja mä toivon, että piditte, että me ollaan taas back tämän sarjan parissa. Nämä 3 viimeistä peliä tulee tälle kanavalle vielä ja eikä siinä muuta.